Tervetuloa seuraavaan seikkailuun. Tänään onkin tosi erilainen setti, en ole koskaan edes yrittänyt tämmöstä. Eli tuossa selän takana näkyy Winter Downs 200-mailisen lähtöviiva. Ja lähtöön on aikaa semmonen reipas vartti. Sitten lähdetään kiertämään täällä Etelä-Englannissa hyvin pitkä rinki. Noin 328 kilsaa, 7300 metriä nousua. Ja siihen matkalle sattuu muutama huoltopiste. Vähän juotavaa saa ehkä jostain kirkohanasta. Niitäkin pitää etsiä tuolla matkalla. Reppu painaa kuin synti. Hermot on aivan riakaleina. Tätä on nyt keritty tässä ressaamaan jo ihan tarpeeksi, niin hyvä, että kohta pääsee matkaan. Mutta ennen kuin päästään matkaan, niin pitää kelata vähän taaksepäin. Tämä kisapaikka on Juniper Hall Dorkingin kylässä. Ja tänne piti saapua jo edellisenä iltana ja onneksi kävi niin, että järjestäjän puolesta saatiin järkättyä majoitus ja me saatiin Töpöjalan kanssa vielä ihan oma huone. Iltapuhteena piti sitten sämplätä kaikki kamat ja mennä varustetarkastukseen, jossa katsotaan, että ihan kaikki pakolliset turvallisuuteen liittyvät kamat löytyy mukana ja sen lisäksi saa tietenkin kantaa vähän lisääkin. No niin, varustetarkastuksesta selvittiin. Mitä siellä tapahtui? Kaikki kamat katsottiin ja valokuvat otettiin, että nyt on mugshot varmaan tuosta netissä. No niin, tiedetään sitten, että kuka menee ja tekee mitä. Niin jo, syntiset on tiedossa. Kisa-aamuna oli sitten edessä kaikki normaalit jalkojen teippailut, rasvailut, varusteiden sämpläykset vielä kerran. Ja tuossa common roomissa saatiin kuumaa vettä, niin syökästiin mikropuurot, vähän leipää ja pari kuppia teetä samalla kun odoteltiin, että porukka alkoi kerääntyä. Puoli tuntia ennen starttia oli vielä reittimestarin puhuttelu, missä käytiin läpi viimeiset säätiedot ja turvallisuusasiat tuolta reitiltä ja muistutettiin kilpailun säännöistä. Tunnelma oli todella hermostunut tossa ja siinä samalla kun oli aikaa katsella kaverien varusteita, niin oli aivan semmonen olo, että on ihan väärässä paikassa, että nämä on superihmisiä, ketä täällä on viivalla. Yeah, I'm looking forward to finding some nice people and hopefully get some good. 3, 2, 1, off we go! Woo! Good luck, everybody! Have a great time! Ja sitten ihan tosta noin vaan se olikin jo aika lähteä matkaan. Did you get your feet wet? Yeah, already. Alkulämmittelynä nousu Box Hillille. Parisataa nousumetriä tulee tästä. Kärki lähti juokseen jo. Häntäpää jäi kävelee. Mutta tässä se menee. Eiköhän tässä kerki vielä juosta. Sain semmoisen vinkin tässä alussa kilpakumppanilta, että jos et aio juosta mäkiä siellä 150 mailin jälkeen, niin älä juokse tässä alussakaan. Ja se oli hyvä vinkki ja koko aika tässä kun noustiin, niin sitä miettii, että meenkö liian kovaa, pitäisikö hidastaa, mikä on sopiva vauhti, mitä mä jaksan ylläpitää. Alkulämmittely rupeaa olemaan tehty, takki heitetty reppuun ja mä yritän löytää tästä semmoisen taskun, missä saisi juosta omalla vauhdilla. Mutta niin, että ei tarvitse suunnistaa. Ja Jokepin mäki alas. Tämähän on siis hyvinkin mutasta, mutta semmoista semikiinteätä mutaa. Että ei oo ihan luistelu. Vähän luistelu
Joo, navigoida ei haluaisi, koska sitä joutuu tekemään myöhemmin kuitenkin. Huomasin siinä, että edellä menevällä on tommoset La Sportivan Gore-Tex-kengät, mitkä pitäisi olla tämmöiselle reissulle erittäin hienot, niin menin sitten kyselemään vähän, että miltä ne on tuntunut ja juteltiin siinä hyvät tovikaverin kanssa. Sounds alright, but it's the Vanguard way, which is a bit of a hit and miss trail. Yeah. Is this your first one? Yeah, my first 200 miler, Yeah. and I have not done a single step on these trails. Be an adventure for you. Well, you could say that. Yeah. I'm absolutely terrified, to be honest. Oh yeah. Well, I was reading a book the other day. It's like once every few months, you should do something that scares you, Yeah. and doesn't matter what it is, sort of get you out your comfort zone. And I think this is sort of a perfect thing for that. Todella kaunista on nyt, kun näkyy aurinko tuolta pilvien välistä ja hölkkäilee tämmöistä loivua alamäkeä. Jotain vesiränniä tää vissiin on, kun tässä on pätkiä betonia välissä, mutta pääsääntöisesti kenkä pitää ihan kohtuu hyvin. 2 harhareissua on tullut täällä. Ei mitään pitkiä, mutta sen verran, että kello piippaa of course. Tässä rupeaa olemaan tunti tultu ja 7 kilsaa. Aika tämmöstä notkeutta ylläpitävää maastoa. Paljon mutaa ja kumartelua ja puurunkoja ja muuta. Tää North Downs Way. Jaha. Taas mennään. Aika monella on tosiaan polvipitkät kalvosukat ja shortsit. Yhdistelmä, jota mäkin mietin, mutta en uskaltanut laittaa. Ei riittänyt rohkeus. Olisi joku tyylipoliisi vielä puuttunut siihen asiaan. Mutta on tää kyllä iljettävää. This side is really wet. So have you put all of the water stops on your hunt? Mä olin etukäteen jakanut tämän reitin 5 eri GPX-failiin ja merkinnyt niihin kaikki vesipisteet, tulvapaikat, kaupat, huoltoasemat tai mitä muuta mahdollista tärkeää siellä reitillä voisi ollakaan. Et muistan varmasti mennä poiketa reitiltä silloin, kun täytyy hakea juotavaa tai muuta. Thank you. En odottanut hikoilevan enää helvetisti tähän alkuun. Mut on tosiaan aika lämmintä ja tultiin noita mäkiä ja täällä on aika kosteetakin, niin ihan on hiuksista tippunut hikeä. Juomataktiikasta sen verran, että ekalle mahdollisuudelle saada vettä on 4 kilsaa. Siellä on joku kirkko, missä on vesihana, niin mäpä kuvaan sieltä, niin näette vähän miten tän reissun huolto ollaan hoitamassa. Jaha, autotie ja mukavaa mutaa. Jaha, ei tuu autoja. Tää reitti on älyttömän pitkä, ettei mitenkään talkoolaisia riitä joka risteykseen, vaan se on jokaisen kilpailijan omalla vastuulla katsoa ne ylitykset. Nyt pitäisi kääntyä oikealle, eli ton. Tämmöstä loivaa ja juostavaa alamäkeä olisi paljon, että täällä on kyllä varmaan helppo tuhoa reidet tähän alkumatkaan. Tää näyttää muuten ihan hauskalta tää pätkä North Downs Way. Mihispäin me nyt mennään? Vasemmalle. Vasemmalle, eli tänne. It's more to show my family and friends and other people that what this sport is about. Yeah, definitely. So just to get some memories
Autos. I'll watch it. Yeah, you need to keep watching from take a video, yeah. No, it's cool. University. And my subject of studying was consensual politics in the Nordics. Okay. And they pointed out that Finland wasn't part of it. Yeah, And everything I remember. For Christmas. I had no idea, They but have it in Trafalgar Square, and it's decorated in a traditional Nordic way, with the lights going up instead of around. Tämä ensimmäinen vesihana oli hyvin reitillä, mutta suurin osa noista juomapaikoista vaati sen, että reitiltä piti tehdä pieni poikkeaminen. there is, I think that's the one. It's dripping water. Yeah, perfect. Juomasuunnitelmana oli ottaa vettä jokaisesta mahdollisesta hanasta tuolla reitillä, ja mä kannoin mukana energiajuomajauhetta sen takia, ettei tarvitsisi pelkkää vettä juoda. Paistuu ihan ruostella toikin vesi, mutta sillä me mennään. Matka jatkuu. Jos ei jäädä auton alle justiinsa. Eli tommosia kirkon pihalla olevia vesihanoja on täällä reitillä. Niitä on noin 16-25 kilsan välein. Give or take. Ja mun koko juomasuunnitelma perustuu niihin. Eli järjestäjähuoltoja on 4, mistä saa ruokaa ja juomaa saa noista. Ja mä oon laskenut, että noin 3 desiä tunnissa saa juotua liikkeellä ja sit sen päälle pitää juoda hanan vieressä, käydä huoltoasemalla, mitä on pari kappaletta tarjolla. Ja sitten toi huoltopisteet. Eli jano ja nälkä tulee olemaan matkaseurana tästä illasta eteenpäin ihan varmasti. Evääksi mä olin varannut suolattuja pähkinöitä ja karkkia jokaiselle etapille, noin 600 grammaa per 80 kilometriä. Okay, interesting. Near open, and because they put a 400 mile on the theme of the war. It's no, it's south of Scotland. Wow, thanks. Awesome. I much appreciate, man. Tää ollaan tässä Something like that. 5 hengen ryhmässä nyt menossa ja vähän pusketaan meikäläisen tahtiin. Eli tässä on perjantai aamupäivälle menijöitä. Ja katsotaan kauan tässä pystyy roikkuun messissä. Vähän on siinä PK ylärajoilla vauhti. Mut lämpötila on vähän laskenut. Tai kosteus on poistunut jomminkummin. Ei hikoiluta niin paljon. Mutta täytyy nyt pitää huolta itsestä. Näin on North Downs Way vaihtunut Vanguard's Wayksi ja tää on nyt sitten ennakkotietojen mukaan koko reitin kurjin pätkä, eli mutasin, liukkain, surkein, hitain, mitä vaan kahluupaikatkin tai tulvapaikat on tullut jo tohon kelloon näkyviin. Eli katsotaan, kun maisema alkaa muuttua. Kohta käännytään siis etelään kohti rannikkoa. Ja sitten mennään aina South Downs Waylle asti, eli ihan sinne rannan tietämiin. Had that on the North Downs, ended up in some field that was just like 6 foot stinging nettles.
so thick and it's just like 4 tuntia takana, 33 kilsaa ja tosiaan tää Vanguard vei jonkin aika märkää. Tultiin tossa pellon poikki, mikä oli ihan lillua. Mulla on kalvosukat tuon repussa. Et jos tää nyt ihan pahaksi alkaa mennä, niin on sit pakko vaihtaa. Ja sinne tulvapaikoille on vielä joku 10. Mutta tossa noin 6 kilsan päässä on seuraava kirkko, missä pitää pysähtyä juomaan. Ne on sen verran lämmin, että vähän suuta kuivaa ja olisi kiva juoda enemmän kuin mitä on nyt mukana. Että täytyy siellä tankata. Ei täällä mitään polkua. Kakkosvesipisteeltä nappasin vettä jo litran ja join puoli litraa siinä ja jostain syystä jo alkanut vähän ongelmat. Tuo neste tulee hyvin läpi. En tiedä miksi. Oon yliarvioinut suolan saannin tai aliarvioinut sen kulutuksen. On kyllä paljon lämpöisempi keli kuin luulin. Vähän nyt pistää miettiä. Mulla on suolaa kyllä repussa, että kohta joutuu kaivaa, jos tää jatkuu. Mut ei pitäis tässä vaiheessa olla mitään. Keli jatkuu nättinä, onneksi tuulee vähän, niin vähän viilentää. Or is he just moving out? Interesting. Olihan helmi. Toiletti löytyi jalkapallokentän laidalta. Poikkesin. Täällä on tehty tulvahoitotöitä nyt näköjään paljon kaivettu, että täällä ei mitään hirveitä tulvaa ollut, että ei tarvinnut kahlata, mikä lupaa hyvää, koska tuolla Checkpoint 1 jälkeen Black Boys Villakehoolista kun lähdetään, niin siinä on heti kans tulvakohta siinä, niin jospa ne sukat pysyis sit kuivana, mitkä siellä laittaa jalkaa. Ei mulla mitään suolaa ollutkaan tuolla repussa. Ne on jäänyt dropbackiin. Jotain vikaa tuossa imeytymisessä. Vaikka ottanut naksua pois, tehoja alas. Niin tää on yllättävän raskasta tässä pehmeässä mudassa tarpominen. Et ei oikeastaan keskivauhdista voi mitään välittää. Pieni päänsärky hiipii ja tässä on vielä 10 kilsaa, että pääsee kauppaan. Mulla on toinen pullo vettä ja energialötkö on melkein jo tyhjä. Mä oon yrittänyt nyt saada suolaa mistä voi. On tyhmä kun en ottanut suolaa tonne reppuun. Olis pitänyt. Mutta 10 kauppaan jotain ruokaa, missä on suolaa. Sitten siitä on vielä reilu 20 sinne Checkpoint 1, missä sitten lämmin ruoka. Ja siinä vaiheessa onkin jo pimeätä ja sieltä lähdetään Ylän selkään viimeistään.
Kyllä, kelpaa tuolla asustella, katsella laskevaa aurinkoa. Ja joulukuun puolivälissä. Ei hassu. At the end of the race, it's very easy to view it as one thing. There's like a hole, and you like, oh, it went well or it didn't go well. Whereas like you'll be able to see all the little, oh yeah, I remember that. I felt good then, or I felt shit then, or Yeah. yeah, interesting. But then it's funny, isn't it? Because you think, oh, 1 minute, or like 1 minute per mile or whatever faster. It's only 35 minutes. Yeah, do you know what I mean? Yeah. You sit down at the cruise spot like for too long and it's gone. It's gone. Mä halusin nähdä ton Southdowns-Wayn päiväsaikaa ja sen takia mä rupesin tässä kohtaa miettiin, että jos näin hyvää vauhtia päästään liikkumaan, niin mä nukkusin Checkpoint 2 ja odottaisin auringon nousua siellä. Kun alkuperäinen suunnitelma oli olla siellä vasta auringon nousun jälkeen, jolloin mä olisin kofeiinin voimalla painanut 2 vuorokautta putkeen. Forest Rown kylä piti olla kauppa, no ei ollut tietenkään. Löysin kahvilaan, sain ostettua tuoremehua, että edes vähän kaloreja saisi. Ja ystävällinen setä täytti sitten vielä vedellä loput pullot, että tästähän voi tulla aika hyvä $5, jos ei tuota ruokaa rupea löytyy. Että terve! Kyllä tää nyt vähän tuntuu, että kaverit saa aika paljon tasotusta tässä, kun koittaa mennä näitten kanssa ja saa 10-15 kilsan välein uudet pullot ja täynnä energiajuomaa ja kaikki pelaa. Joo. Joo. Eli semmonen puolimaratoni olisi nyt sitten ekaa huoltoa ja sieltä nyt sitten viimein auringon laskettua saisi tälle päivälle ekan ruuan. Niin. Noin 50 kilsaa takana ja nälkä rupesi oikeasti pikkuhiljaa haiktaa jo matkan tekoon. On tämmönen Kuravellimäki. Löysin sit kuitenkin kyläkaupan tuolta Forest Rowlta ja sain ostettua 200 grammaa juustoa. Semmoista kovaa, murenevaa, hyvin suolasta juustoa. Ja on nyt sitä tässä nakertanut menemään. Vauhti ei oo hävi, mutta tässä liejussa tarppaminen on aika raskasta. Nyt on molemmat kengät mulattu moneen kertaan ja mulla olisi kuivat sukat, mutta mä en nyt tiedä paljon tätä Kuravellia on, niin meneekö vaan hukkaa? Meneekö vaan hukkaa? Kello lähentelee 4, aurinko laskee jo. Menee tonne horisontin taa, niin kohta kaivetaan otsalamput esiin ja ensimmäinen yö alkaa. Ei näitä oikein osaa mennä hitaammin näitä mäkiä, koska tää luistaa koko ajan jalan alla tää kura, niin joo. Täytyy vaan kävellä tasaisia ja varsinkin kun toi yö alkaa, niin tulee vähän viileämpää ja katsoo, että ihan sikana ei olisi varannut hikoilla. Onhan huikeeta maisemaa täällä. Pikkuhiljaa tuuli yltyy ja aurinko on laskenut jo horisontin alle ja viimeisiä valosäteitä viedään. Ja olo on ehkä vähän parempi, kun sai juustoa syötyä. Päänsärky meinaa vähän hiipiä, mutta nyt hiivitään tonne huoltoon vielä joku 2-3 tuntia ehkä ja sitten koitetaan toipua ja päästä takaisin elävien kirjoihin ja takaisin kisaan. I mean, you know, relatively speaking. Considering, yeah. But Yeah. it was a really powerful sort of little rest. So if you find yourself on the trails, then I would, you know, give that a try. I think we're down there. Down there. Oh yeah, there's a marker. This is the way. This is the way. Yeah. No, I love it when they say it in The Mandalorian. Yeah, so. But then seeing all these crew running past all these crew people with smiley faces and camper vans. It's like, Yeah. Well, it's all...
Oh shit. You alright? Some vine catched my... No, there's barbed wire. Oh, nice. Classic. You Loads of okay? that shit. Yeah, be careful. You know? It's everywhere. Yeah, my balls. Oh, no. Your boss. I hit them on the ground. Ah. Oh, no. I guess that's the challenge of having too big. Well, we're gonna have to take your word for that without checking. No, that was my joke. Right, that's 2 dead jokes. Yep. We need another one. Yeah, I'll see what I can come up with. Shit. Suunnilleen 74 kilsaa ja 1700 nousumetriä takana ja muutaman kerran on nyt pannuttanut huolella tonne 2 kertaa mutaa ja 3. kerran oli maassa joku teräsvaijeri. Mihin jalka jäi? We might have just gone a little bit. Jaha, mentiin harhaan taas. Etsitään reittiä. 8 kilsaa nyt tonne huoltoon ja nesteet on loppu ja sain tosta Cameronilta vähän suolaa ja se auttoi tuohon ongelmaan muuten, paitsi nyt siitä suolasta ei ole hyötyä, kun ei ole enää nestettä. Ja sitten tossa tapasin tommoseen Dominic-nimisen kaverin, joka on tehnyt Northern Traversen ja kesäspaini ja talvispaini Challengeria. Sain tosi hyvää tipsiä tuohon nukkumiseen ja muuten pitkää kisaa, että kaverilla oli vähän heikko hetki tossa. Sekin vähän aloitti vissiin liian kovaa ja maksaa hintaa, mutta nyt on menty tässä kimpas rauhaksi. Nice. Hello. Thank you. We'll just need to pop your shoes off here. I understand. Take a seat. Yeah, take a seat. Oh, fantastic. I haven't had a seat, your seat in ages. yeah, just pop your shoes off. Holy shit. Are these my shoes? How's it going? Yeah, good. You guys having fun? Of course. Type 2 finding fun, right? Get my shoes off. Still be type 1 at this point, I'm not sure. I don't know about that. Right, where do you want these shoes? Just leave them there, we'll sort Are you sure? Do you want me to grab my bag off? No, I'll get your bag. You go. Do you have anywhere where rings? Can I? That's for hands, really, just to wash your hands. But if you want to do that, you just want it run under a tap. Yeah, something like that. But I can leave them there. Yeah, leave that there. I'll go and do it in a minute. Yeah, perfect. Ruokaa tehdä ja kellolaturissa pullot täytetty ja jalashan näyttää jo ihan hirveeltä. No niin, eka huolto tehty. En nyt ihan tarkkaan kyllä tiedä, kauan siihen meni. Aika pitkään kun latasin kelloa ja puhelinta ja yritin syödä. Ei millään meinannut ymmärtää, että kasvava kaveri tarvii ruokaa. Pyysin siis ekaa ruokaa menulta ja sain yhden keitetyn perunan. Eikä se ollut edes mikään iso peruna. Niin pieni keskustelu, että söin sitten kaikkea mitä menulta löytyi. Annokset oli kyllä tosi pieniä, mutta tietenkin suurimmalla osalla huolta ja niin ne käy vaan vähän haukkaamassa ja menevät sitten muualle. Toivottavasti muilta huoltopisteiltä sais vähän enempi ruokaa. Mutta dropbackista sain lisää evästä. Molemmat juoksukaverit lähti reilusti aikaisemmin kuin minä. Mistä tonne pääsee?
Mistä tonne pääsee? Tästä pääsee. Joo niin. Noniin, jaha, ja mutaa. Joo, nyt mä laitoin kalvosukat jalkaan. Niin ei niin paljon vituta tää muta. Ehkä. Ai se vituttaa silti kohta. Pannutin tosiaan huolella muutaman kerran, niin mä oon aivan kurassa selästäkin. Semmoista paksua savea tippu lohkareina tonne sisätilan lattialle, mutta sama se näkyy olevan muillakin. Joo, ei muuta kuin matka jatkuu nyt sit suisaa. On liukasta. Vittu mikä luistirata. Ihan hirveä luistirata. Yeah, imagine if the ground was actually frozen. We had -1. Ooh, that was. Thanks. Yeah, -1. Oh, that'd be brilliant. That would be brilliant. It'd be nice and rough looking. Yeah. Only one day. And around the big, yeah, hard, but Lehmiä pellolla nukkumassa. Suoraan reitiin. Viikko ennen kisaa seurasin noita tulvavaroituksia ja merkkailin tuonne kelloon kaikki nämä tulvapaikat. Sen takia, että osaisin vaihtaa kalvosukat ennen kuin tulee tulvaa, ettei tarvitse siellä sitten minkään lätäkön rannalla istuskella. sat on the top there and sort of shimmy, so. And that is the only, when I did the recce, that was the only bit that was flooded like that, so. Joo, vielä ollaan Vanguard Waylla ja tää on todella hidasta menoa nyt. Kaikki reitti on märkiä polkuja, märkiä peltoja, märkiä ojia. Ja kalvosukat on ihan hyvä valinta ollut tähän ja vaikka tää on siis kuivi vuosi niin kuin sanovat, niin on tää silti ihan älyttömän märkää. Ja täällä mudassa kun painii, niin ei ole mitään järkeä puskea. Ei mene kun energiat hukkaan, niin me nyt tallustellaan tässä ja juostaan hyvät pätkät ja tallustellaan lisää. Saa nähdä miten toi CP2 aikataulu menee sitten, koska siellä olisi. Mä oon suolahommaa tässä paikkaillut. Nyt dropbackista kun sain suolaa, niin 3 pussia vetänyt 2,5 tuntia. Se on parempi, mutta silti on se tilanne, että koko aika tarvii käydä puskon puolella ja mä en tavallaan viitti hirveästi juoda, koska noita juomapisteitä on todella harvassa, että puolimaratoni helposti juomapisteiden välillä. Eikä mulla ole mitään mitä laittaa niihin pulloihin sitten taas ennen pitkään, niin tää on nyt vähän selviytymissteppi sinne CP2, missä sitten ehkä nukutaan, ainakin syödään ja juodaan ja koitetaan toipua. Mutta matka jatkuu tässä yön pimeässä. Siinä on vesihana. Mutta pikkusen vaikea on nähdä täällä pimeässä. Ja tämähän on siis kirkko- ja hautausmaa. Tämmönen oikein parhaajan hautausmaa. Ja tääkään ei tietenkään ole suoraan reitillä, mutta saatiin nyt vettä. Joo, kumpa vaan olis auki. Kumpa vaan olis auki. Vihdoin ja viimein. Pois tuolta. Toivottavasti muta väheni nyt. Ainakin noustaan johonkin harjulla. Toivotaan.
South Downs-reitti meneekin sitten ylös ja alas ja erilaisia hiekka, nurmikko, kivipolkuja. Ja tuuli oli todella kova pitkin sitä yötä. Tämä oli huolellisesti kaikista vaikein pätkä, koska talven takia mikään kahvila ei ollut auki, niin käytännössä oli pakko poiketa reitiltä ja käydä hakemassa evästä. Ja pettymyshän oli sitten melkoinen, kun tuo huoltoasema ei myynyt ruokaa, ei hotdogia, ei pizzaa, ei mitään lämmintä. Käytännössä pussisipsiä ja pullo kolaa oli kaikki, mitä sieltä sai. Pari nousua ennen CP2 Cameron sanoi, että jatkassa vaan yksinään, että hän ei jaksa mennä, ja mä lähdin sitten kiipeämään kohti sitä CP2. Kuulee. Pikkusen vitus. Siinä se on. Checkpoint 2. Ruokaa ja unta. Dominikilta saatujen vinkkien mukaan mä olin tehnyt päätöksen, että mä nukun täällä, vaikka se ei ollut alkuperäisessä suunnitelmassa. Hey, Yeah, how are you here? I've dropped out. Dominikin kisa jäi valitettavasti kesken, mutta hän kerkisi siinä mua tsempata ennen kuin menin ottaan pienet kauneusnokoset. Kello on 9 aamulla ja just heräsin ja laitoin kamat kassiin ja loput päälle ja nyt lähdettiin taas jatkaa matkaa. Tämän päivän arpeetti olisi selvitä sinne huoltopiste 3:lle, jonne on taas joku 80 kilsaa matkaa. Niin nautitaan tästä South Downs Wayn valosta nyt tänään kerrankin. Ja en laittanut kalvosukkiin jalkaa, mulla on kalvosukkat on repussa taas. Et jos joutuu paljon vetämään ton nurmikolla, niin sit tulee kyllä sukkavaihto, että aika hyvin on tullut rakkoja jo viime yönä ja reput on mennyt rikki ja kaiken näköistä muuta, että semmonen julma tuulihan täällä oli viime yönä jo ja se näköjään jatkuu, niin ei tässä mitään, nyt on vähän paanaa edessä, niin lähdetäänhän painaan. Lopulta löytyi ne kuuluisat South Downs Wayn sijatkin. Oli tosi kylmä tuulit mereltä päin ja aina kun oli täällä harjanteella, niin piti vetää takki ihan ylös asti kiinni ja sitten kun tiputteli tästä 50 metriä alemmas, niin tuli ihan hirveän kuuma tuolla laaksoissa ja väleissä. Tää oli jatkuvaa semmoista kamojen kanssa sämpläämistä.
vesihanojen kanssa kävi tosi hyvä tuuri koko reissun, että kaikki nämä vesihanat oli auki, että mitään ei ollut suljettu vielä talven takia. Päivä on niinku suunnilleen päivä, mutta siis puolivälissä tää 2. ja 3. checkpointi legi, niin puolivälissä. Niin Sanna tekee tuolla retkikeittimellä vähän ruokaa, joutuu käydä ostamaan kaasua ja retkiaterian, kun ei tuolta huoltopisteeltä oikein ruokaa irtoa. Ja täällä Southdownsvilleillä ei oo mitään. Niin nyt siis Bignor Hillillä ja tässä jalkojen kuivatus samalla, kenkien kuivatus ja sitten menee kalvosukat sen jälkeen jalkaan. Ilkka on aika hyvin turvoksissa ja kerännyt vettä, mutta on se vähän ehkä kipeäkin. Mut muutenhan tässä voisi vaikka jalkamallin töihin vaihtaa. Lajien helppous viehättää vai? Jep. Ruoka maistuu. Kyllä. Siinä kun päivä alkoi kääntyä iltaan, väsymys alkoi viedä voiton ja kiire ei ollut enää mihinkään. Että kaikki liike oli hidasta ja sitä yritti vaan mennä se minkä pystyy. Tää pätkä alkoi mennä aikamoiseksi. Unissa hörkkäilykset oli todella vaikea kulkea suoraan. Et jos et ihan keskittynyt, niin aloit kääntyä sivulle. Se on tänne päivä. Yep. Thank you. I'll see you in. How's it going? Everything is a bit sore and tight, and besides that, okay. Oh, you're doing really well. It's 133 minutes, something like that. Pretty good. Yeah, now I need to eat and get some sleep. And Yeah, of course. I think you've got the place to yourself. There's one runner in, but he's about to go. So okay, you've got all of the bedrooms. but I think there's quite a few coming behind us. Yeah, it looks like it. Yeah. Yeah. I overtook some people on the way here, so I would imagine they're not far behind. Yeah, the wind is quite cold. Is it? Yeah, it's somehow feels so freezing up there. Yeah, top of Butser, I guess, is quite exposed, isn't it? The one you just come up. Yeah. You just take your shoes off at the rack. Lasagne, kasvislasangea ja kuumaa vettä, missä on elektrolyyttejä. Joo, viimeisestä huollosta, tai siis viimeisestä Lifebaseista lähdetty, että siis seuraava huolto CP4 Puttenhamissa, niin se on vain juomapiste ja turvallisuuskontrolli. Ja maaliin on siis vähän alta 100 kilsaa, aika lähellä 100. Ja jos tässä jaksaa talsia, niin se olisi niinku 24 tuntia mahdollinen. Se on siis puoli yö. Ja mä nukuin tuolla huollossa jonkun ehkä 2 tuntia. Mä olin huollossa 4 tuntia. Ja yritin nukkua vähän enemmän, mutta oli semmoista liskoja unta, että on kyllä makuupussi ihan märkä tosta hikoilusta. Kilpakavereillakaan ei mene hirveän hyvin, et ei paljon hymyjä näkynyt tossa, kun yritti vähän jerryä heittää, mutta aika paha horkka oli päällä ja semmonen unissa kävely, kun pääsi tonne huoltoon ja otti vähän kuivia kuteita päälle, niin sit rupesi palelemaan ihan älyttömästi, että sit tajus miten alhaalla energiat oikeesti onkaan. Ja nyt sitten jossain määrin tuo tankkaus saattaisi nyt helpottaa. Päivä nousee, kaupat aukeaa ja sitten mennään tonne
Alttoniin päin, mistä sitten sais ruokaakin. Tuolla huollossa oli tosi hyvää lasagne. Se oli pari lautasella siitä. Se kantaa taas vähän aikaa. Ja nyt tietenkään ei ole enää sit mitään järkeä erityisesti rajoittaa mitään kofeiinin käyttöä, koska seuraavat unet, jos on pakko ottaa, niin ne on sitten jollain puiston penkillä tai sillä alla. On tää kummallinen laji. Tää on niinku ihan hirveetä taistelua. Tuolla lämpöisessä sängyssä kun makas, niin olisi tehnyt niin mieli jäädä vaan nukkuun sinne. Todetaan, että tää oli tässä lähen nukkuu. Oli kivaa niin kauan kun sit kesti. Mut jostain syystä sitä täällä taas saatana talasit. Vasen polvi on aika kipeä, vasen nilkka on aika kipeä. Vissiin toi kun muutaman kerran pannutin siellä alkumatkasta ihan kunnolla, niin se on tehnyt vähän hallaa. On niinku tuolta takareiden puolelta toi polvi ja toi nilkka on suoraan edestä, että se nilkka voi olla siitä kun juoksin siihen piikkilanka-aitaan, mikä oli niinku maassa piilossa se piikkilanka. Ja vetäsin siitä itteni, niin ei sen tätä talsimista haittaa juoksua, se vähän haittaa. Kyllä me nyt kohta ruvetaan tässä juokseen, kun lämmin tulee. South Downs-Wayta on vielä joku 10 mailia. Älä vittu mitään näe. Mutta en oo niinku vakuuttunut tästä paikasta ollenkaan. Aika kannattaa lomalle tänne tulla. Sitten sen jälkeen on jotain ihan persereikä mettää. Samanlaista mutaa niin kuin Lähtiästä. Ja sitten ehkä alkaa kääntyy voiton puolelle, että ennen kuin pääsee North Downs Waylle, niin siinä on joku Wayfarers Walk, mikä toivottavasti olisi semmoista kuvaavampaa polkua. Toivottavasti sitäkin löytyisi ja olisi hienoa, jos vielä vähän jalkakin nousisi. Saapa nähdä. Ei tässä mitään mitään järkevää sanottavaa tarvitse olla. Katsellaan miten tää kehkeytyy loppuun kohta. Tästä alkaa Wayfarers Walk. Eli nyt päästiin South Downs Waylta sitten pois. Ja heti tämmöiselle värälle pellolle. Hienoa. Sinne jatkuisi Wayfarers Walk ja me käännytään St. Smithon's Waylle nyt. Toi Wayfarers Walk oli tosiaan peltoja. Osa oli märempiä, osa vähän mutasempia ja niitä mentiin ristiin rastiin ylös alas. Että se oli joko peltoa tai sitten tietä. Ei mitään semmoista, että aiheuttaisi palavaa halua tulla koko reitti kiertää. Jaha, pitkästä aikaa ajoneuvokin. Ollaan jonkun sivilisaation lähellä siis. Näin alkaa pikkuhiljaa päivä valjeta ja on saavuttu Altonin kaupunkiin. Siellä on joulukatuakin. Kohta on pieni huolto, toi Löpöjalka valmistelee puuron. Jos voin siinä hotellin kulmilla sen syödä, tää koko Altonin kylä on huoltoaluetta.
täällä saa omat joukot huoltaa sitten missä vaan. Vanha hommaa. Kuivat sukat ja alkaa parikymmentä minuuttia ilmakylpyä, että jalat saa kuivaksi. Sitten olisi vielä joku 30 kilsaa sinne viimeiselle juomapisteelle ja oiskohan siitä vielä joku 30 sitten maaliin. Ja sitten se kaveri vielä keskeytti sillä välillä, kun mä nukuin, kenen kanssa mä olin liittynyt. Altonin ja Farnhamin välissä vielä satelikin mukavasti, niin oli niinku hyvä fiilis jatkaa matkaa. Ei mulla et sano. Siinä kun mietin elämänvalintoja, niin en yhtään huomannut, että toi oli oikeasti Norddownswayn kyltti. Ja sitten kun sen tajusin, niin sen jälkeen mä hokasin, että nythän tää reitti vasta paraneekin. Että ja tää Norddownsway näyttäisi olevan ihan metsäistä polkua ja pieniä tiesiirtymiä. Kyllä ottaa koville tässä sato välillä ja oli sadevehkeet päällä ja kaikkea. Ja Sanna tuli tuomaan Farnhamin kahvi ja leivä. Teki erittäin kutaa. Tois vielä 5 kilsaa tuohon vikaan huoltoon ja sitten pääsee vielä Valosalla aloittaa tuon viimeisen lekin, mikä on erittäin tervetullut. On kovaa hommaa. Ei voi nyt muuta sanoa. Että kyllä on kaikki jätettävä tänne poluille, että tästä selvii maaliin asti. Enkä halua nähdä yhtään englantilaista peltoa enää. En todella pitkään aikaa. tässä huoltoa lähestyessä vanhempi herrasmies kysyi, että mikäs kilpailu meillä on menossa, kun oli numerolappu selässä, ja sanoin, että tämmönen 200 mailin jalkakilpailu, ja katso vähän siihen malliin, että ei ollut vaikuttunut, ja sanoi, että no, alahan mennä siitä, poika. Joo, 3. vuorokautta viedään, eli kello on 2 ja just lähin tosta Puttenhamin huollosta, eli sieltä sai vähän ruokaa ja pullot täyteen juotavaa, ja se olisi sitten 31 kilsaa jäljellä maaliin. Eli hetki menee ja sitten tulee pimeä ja sitten joskus ollaan maalissa illalla. Reittimestari sanoi, että kaikki vammat kasaantuu tänne viimeisille 10 kilsoille, ja mä tein sen päätöksen tässä kohtaa, että mä kävelen tämän viimeisen 20 kilsaa maaliin, enkä ota sitä riskiä, että aloitan ensi vuoden telakalta. Elimistön lämpötilan säätely on ihan sekaisin. Heti kun vähän juoksee, niin
hirveä hiki puskee päälle ja sit kun ei juokse, niin puskee hirveä kylmyys päälle. Koskaan ei ole hyvä. Mutta siinä on hieno maisema. Hetki mennään täällä ylhäällä ja tiputellaan alas ja sitten on vielä loppuvastus, eli pääsee maalle. On tässä vielä aikaa pimeän tulla. Jaa, se olikin turvallisuustiimin jäsen, joka kyseli, että haluanko mennä maaliin asti. Onko ok jatkaa? No mitäpä luulet? Todellakin mennään maaliin asti. Emme nyt tänne sitä keskeytä. Tehdään tässä vaiheessa. Vai mitä? Tässä on nyt se loppuvastus. Box Hillin portaat, joita on joku 270 kappaletta suunnilleen. Joo. Kohta vielä onneksi loppu. Äsken tultiin asfalttialamäkiä kilometrikaupalla, niin kyllä jalkapohja kipeä. Todella kipeä siitä. Ja lopulta oli tuttu näky edessä tämä sama kivitorni, minkä näin silloin ihan alussa, kun matkaan lähdettiin. Wow. How was that? It was really rough, man. really rough. It sounded like it was rough. This driving then this. Yeah. I have different expectations for a winter. Yes. Yeah. Yeah, we have. Yeah, you have snow. Yeah, we have. It's beautiful. It's white and it's hard ground. It's really fast to run. Oli ihan huiman raskas kokemus ja todella sai syvältä kaivaa noita henkisiä voimavaroja ja oli erittäin suuri apu, että sai pari kertaa ruokaa tonne matkalle. Nyt on aika sanoa Winterdownsille heipat ja lähteä pyhien viettoon.